kutsusta päästä tuolta Pirkanmaaltakin tänne mukaan. Ja hiukan koen ehkä jonkinasteista ulkopuolisuutta, mutta en syrjintää kuitenkaan, että en ole ihan tässä psykiatriassa niin kovin syvällä sisällä, mutta pitkän kuntoutustutkimushistorian myötä niin kyllä olen hiukan tämmöinen laajempi katseinen kuin pelkästään fysiatri, mitä varmaan tämä seuraavakin kyllä sitten osoittaa. Ja tässä puhuttiin tilaintegraatiosta, niin on ihan pakko aloittaa siitä, että kyllähän tuolla Tampereella TAUSissa myös on psykiatriaa suunniteltu sinne somatiikan rinnalle sinne TAUSin kampukselle. Ja nyt sitten tähän tämä meidän toimintakykykeskus, niin ollaan myöskin ajateltu vähän tätä niin kuin tilaintegraation kannalta, että me haluttaisiin tämä työkyvyn tuki myöskin sinne lähelle ja siihen niiden toimintojen yhteyteen. Puhun tässä oikeastaan nyt, esittelen vähän tätä toimintakykykeskusajatusta ja sitten tässä oli, mulla oli vähän sama ongelma kanssa, että otsikoinnin kanssa, että miten tämä asemoidaan ja sitten noista mielisuunnitelman periaatteista ja sitten sitä näkökulmaa, että meillä on tietyt kriteerit nyt kuitenkin tähän toimintakykykeskukseen, niin voiko tämä olla geneerinen, että se on se yksi näkökulma. Tässä puhuttiin jo LAPE-hankkeesta aikaisemmin, ja näitä hallituksen kärkihankkeitahan on tosiaan 5 STM:n ohjaamana, ja tämä OTE-hanke on niistä yksi, ja me on haettu siihen OTE-hankkeeseen tämmöistä meidän TOIKE-hanketta, jonka virallinen nimi on Toimintakykykeskus maakunnalliseen soteen, osatyökykyisen polut työhön ja työllisyyteen. Voisi olla myös hoitoon ja kuntoutukseen. Eli molempiin suuntiin. OTE-hanketta edelsi tämmöinen OSKU-hanke, joka on ehkä joillekin tuttu. Ja tämän OTE-hankkeen tavoitteena on erityisesti tämän OSKU-ohjelman suositusten niin kuin käyttöön tuominen, implementointi. Siinä tuotettiin tämmöisiä toimivia ja testattuja toimintamalleja osatyökykyisten työssä jatkamisen ja työllistymisen tueksi. Tämmöisiä on esimerkiksi kaikki keinot käyttöön, mä näytän tuossa myöhemmin, ja sitten aloitettiin työkykykoordinaattorikoulutus. OTE-hankkeen tavoitteena on saada osatyökykyiset ihmiset integroitua paremmin tähän yhteiskuntaan tekemään työtä yhdessä niin sanottujen täystyökykyisten kanssa. Kuka sitten meistä tunteekin olevansa täystyökykyinen aina ja joka päivä. Tämä projektin tavoite on erityisesti rakentaa toimintamalli ja syrjimättä sen kummemmin työttömiä kuin työllisiä yrittäjiä, eli kaikille. Ja siinä on oikeastaan nyt niin kuin kaksi puolta, vähän aina riippuu siitä että mistä päin sitä katsellaan, että ohjataanko kuntoutukseen ja hoitoon. Työllisyyspalveluiden näkökulmasta se on vaikeaa saada niin kuin niitä terveydentilaan liittyviä asioita. Ja toisaalta, jos me katsotaan sieltä terveydentilan puolelta, niin aina on vaikeaa päästä sitten tai saada siihen yhteistoimintaan mukaan se työllisyyspuoli, työelämä, työpaikat. Lukuun ottamatta työterveyshuollon asiakkaita, joka on meillä tämmöinen erityinen ryhmä Suomessa. No me saatiin tähän meidän OTE-hankkeeseen sitten tuolla Pirkanmaalla mukaan Tampereen kaupunki ja tämä monialainen työllisyyttä edistävä palvelutyyppi. Ja sitten oltiin vahvasti sitä mieltä, että meidän täytyy saada joku toinen maakunta tähän, ja me saatiin Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri, eli Seinäjoen toimijat tähän mukaan. Sen lisäksi, että nämä on nyt meidän varsinaisia konsortiokumppaneita, niin meillä on tässä mukana myöskin laajasti sitten terveydenhuollon toimijoita, työllisyyden toimijoita ja myös Kela. Kohderyhmäksi me valittiin osatyökykyiset, joilla on tuki- ja liikuntaelinsairauden vuoksi vaikeuksia selviytyä nykyisessä työssään tai opiskelussa tai vaikeus päästä takaisin työelämään tai ensimmäistä kertaa sinne työelämään, mutta että heillä on halu jatkaa työelämässä. Tässä on nyt esimerkki siitä, mitä siellä OSKU-ohjelmassa on
tehty, eli tämmöinen kaikki keinot käyttöön. Tämä on tämmöinen esimerkkejä keinovalikoimasta, mitä kaikkea voitaisiin tehdä osatyökykyisen tueksi. Siellä on aika hienoa materiaalia, semmoinen kuin tietyöelämään.fi on osoite, jossa kannattaa kyllä käydä katsomassa. Siellä on työllisen ja työttömän polut ja varsinaisia polkuja ei ole, mutta niitä keinovalikoimia muun muassa. Osatyökykyinen varmaan aluksi herättää monilla ajatuksen osatyökyvyttömyydestä ja osatyökyvyttömyyseläkkeellä olemisesta, mutta et nyt osatyökykyinen halutaan lanseerata, että se ei ole sama kuin osatyökyvytön, vaan se on henkilö, jolla on käytössään osatyökyvystään, ja silloin osatyökykyiseksi määrittyy huomattavasti isompi joukko henkilöitä. Se on luonnollisestikin hyvin yksilöllistä ja sidoksissa siihen osatyökykyisyyden syyhyn, työhön ja työn vaatimuksiin. Varmasti jokaisen on aika helppo kuvitella jokin sellainen ammatti tai työtehtävä, ainakin tässä kun ikää kertyy, niin se tulee aina vaan helpommaksi, että mihin minä olisin työkyvytön, jos nyt olisin saattunut hakeutumaan sellaiseen ammattiin aikanaan. Eli se voi olla tilapäistä, ja jos työn vaatimukset on tasapainossa sen työkyvyn kanssa, niin silloin tietenkin ihminen on täysin työkykyinen. Ja heterogeenisestä ryhmästä puhutaan. Näissä STM:n tämmöisissä tietoiskuissa on aika paljon ollut vammaisia, mutta pitkäaikaissairaat, vakavasta sairaudesta toipuvat, elämän kriisin kokeneet, pitkäaikaistyöttömät, ryhmiä on tosi paljon, ja mä oon itse tehnyt väitöskirjatyötä pitkäaikaistyöttömistä, jotka ovat pitkän ajan kuluessa, heistä on tullut myös työkyvyttömiä, ja näin kyllä siinä sellaisen kehityksen, johon jos osatyökykyisyyttä tunnistettaisiin paremmin siellä alkuvaiheessa, niin meidän ei ehkä tarvitsisi sitten 11 vuoden työttömyyden jälkeen tehdä sitä eläkeselvittelyä. Siellä olisi varmasti sellaisia henkilöitä, joille olisi voinut käydä ihan toisin. OTE-hanketta on perusteltu sillä, että yli puolella työikäisistä suomalaisista on jokin pitkäaikaissairaus tai vamma, ja 600 000 arvioi, että se vaikuttaa merkittävästi joko työn tekemiseen tai työmahdollisuuksiin. Ja tuohon äskeiseenkin niin vedoten, niin osatyökykyisillä on todellakin tutkitusti muita suurempi riski jäädä työttömäksi. Ja tiedetään, että työttömyyteen valikoiva tekijä on nimenomaan se terveydentila, vamma tai pitkäaikaissairaus varsin usein. Voi estää kokonaan työelämään pääsyn. Tämä me myös tiedetään, eikä se välttämättä tarkoita automaattisesti edes sitä, että henkilö olisi sitten työkyvyttömyyseläkkeellä. Heitä voi olla ihan niin sanotusti vähän piilossa. Ja on nähty, että kun osatyökykyiset saataisiin paremmin työelämään mukaan, niin siitä hyötyisivät sekä osatyökykyiset että sitten koko yhteiskunta. Tässä on tietysti pieni riski siitä, että me aletaan nähdä tämä koko ongelma jotenkin tarjonnan ongelmana, eli että aina jotenkin niin kuin se on yksilön ominaisuuksiin, tai että jos jotenkin tarjontaa parannetaan, niin kaikki työllistyy. Et totta kai me ollaan aina myös kysynnän kanssa, eli se, että kuinka millaisessa työttömyystilanteessa me ollaan, niin kyllä tietenkin tässä myös tämä vaikuttaa, mutta se, mikä mun mielestä tässä hankkeessa on hienoa, on se, että tässä myöskin tavoitellaan isompaa yhteiskunnallista asennemuutosta ja myöskin siellä työnantajien ja tietysti itse osatyökykyisten asennemuutosta. No, kun me tehtiin tuolla Tampereella sitä ensimmäistä hankesuunnitelmaa, niin meillä oli lähtökohtana aika paljon työterveyshuollon ja erikoissairaanhoidon ja sitten tämä työttömyyden näkemys, koska tätä suunnitelmaa tehtiin yhdessä, tai mä tein yhdessä työterveyshuollon professori Jukka Uitin kanssa. Ja erityisesti erikoissairaanhoidossa me nähtiin tämä problematiikka osatyökykyisen kannalta sellaisena, että siinä nämä läheteviiveet, pitkät tutkimusajat ja konsultaatioketjut,
johtaa herkästi siihen, että työkyky menetetään siinä aikana ilman ensimmäistäkään työkyvyn tuen toimenpidettä. Tämä näkyy esimerkiksi tämmöisenä, että yläraajavamman jälkeen niin ensin on tietysti perustaso ja sitten tulee lähete erikoissairaanhoitoon ja sitten tehdään niitä tutkimuksia, kestää aikansa, leikataan ensimmäinen kerta. No sitten taas vähän aikaa seuraillaan, ei oikein työkyky ei palaa, ei tule 100% työntekijää, tulee toinen leikkaus ja mietitään ja kolmanteen ollaan jo hyvin varovaisia, mutta mennään kuitenkin ja työterveyshuolto on jossain vaiheessa pudonnut kokonaan pelistä. Ja sitten mennään siihen neljänteen leikkaukseen vielä ja sitten todetaan, että no nyt on kyllä selvää, että leikkaamalla tästä ei valmista tule ja aikaa on mennyt 3, 4, 5 vuotta. Ja sitten ihminen on menettänyt työpaikkansa, hänet on irtisanottu ja sitten tulee se työkyvyttömyys eläkehakemukseen hylky, niin siinä vaiheessa ohjataan henkilö sitten kuntoutustutkimuspoliklinikalle ammatillisen kuntoutuksen edellytysten arvioon, jolloin me ollaan niin auttamattomasti myöhässä niin kuin monestakin syystä, joihin nyt en ehkä mene tässä sen syvemmin. Joo, ja toi me tiedetään tosiaan, että työttömät hakevat usein työkyvyttömyyseläkettä ilman minkäänlaisia kuntouttavia toimenpiteitä. Ja se, että mikä silloin nähtiin, että tosiaan tämä verkosto on tässä hyvin, hyvin tärkeä. Tämän otin tähän oikeastaan myös sen takia, että miksi meidän nyt pitää päästä sinne, se oli se tilaintegraatio, se sana, niin että miksi meidän pitää päästä sinne samalle kampukselle. Niin juuri siksi me halutaan esimerkiksi nyt sinne erikoissairaanhoitoon, että me ei olla jossakin tämän työkyvyn tuen kanssa jotain, joka ei kuulu siihen normaaliin sairaanhoitoon eikä terveydenhoitoon. No, tavoitteena, tämmöisenä hienona ylätavoitteena on tämä, että saataisiin vähennettyä näitä pitkiä sairauspäivärahakausia ja työkyvyttömyyseläkkeiden alkavuutta ja keksittäisiin hyviä yksilökohtaisia vaihtoehtoja näille ratkaisuille. Sitten tämmöisenä hanketavoitteina meillä on lisätä sitä osatyökykyisyyden tunnistamista, tuottaa mahdollisesti sellaisia asiakaspolkuja, jotka pystyttäisiin jollakin tavalla segmentoimaan. Mielellään tietysti niin, että siinä olisi tämmöinen esimerkiksi asiakkaan palvelujen käytön, kyky käyttää palveluja, hyötyä palveluista ja ehkä se tarve siellä. Että jotain tämmöisiä niin kuin palvelukokonaisuuksia saatais muotoiltua. Ja koko tärkein tavoite on tämä toimintamalli ja käytännön luominen ja sitten toi verkoston tuominen yhteen ja löydetään sitä yhteistä kieltä. Tämähän on hyvin tyypillistä, että työllisyyspalveluissa todetaan, että ei me ymmärretä oikein näitä teidän lappuja, mitä te sieltä terveydenhuollosta laitatte, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. Ja sitten me katsellaan niitä työllisyyspalveluiden lappuja, että ne on tämmöisen laittanut meille, mutta mitähän tämä tarkoittaa, että päästäisiin vähän lähemmäksi. Ja yleistettävyyttä me on haettu sillä, että tämä voisi olla muuallakin toimiva. Ja kyllä meillä on alun alkaen ollut, että se ei ole sairaussidonnainen, vaikka nyt sitten diskriminoitiin näin, että tuki- ja liikuntaelinsairaat. No siitä segmentoinnista vielä, niin me oli alun alkaen tarkoitus, että me otetaan tuo suuntimasegmentointi. Suuntima on tämmöinen työkalu, työväline, jossa on asiakkaalle kysymykset ja sitten on ammattilaiselle kysymykset. Ja niiden perusteella sitten, Ja niiden perusteella sitten saadaan tämmöiset nelikentät, jossa oma toimii asiakkaan hoito ja sairastaminen on yksinkertaista ammattilaisen näkökulmasta ja sitten asiakkaan kysymysten perusteella niin hahmottuu, että hänen pärjääminen ja palvelujen käyttö on helppoa. Ja sitten taas tuolla toisessa ääripäässä se, että sairastaminen ja hoito on monimutkaista, vaikeaa, vaatii paljon erilaista resurssointia ja sitten asiakas kokee myöskin asioinnin vaikeana ja tarvii siihen paljon tukea. Ja sitten on yhteisöasiakkuudet ja yhteistyöasiakkuudet siellä vähän vastaavasti muodostumassa. No tässä on pikkusen, tämä on TAUSin omistama tämä suuntimatyökalu ja siinä on erityisesti ammattilaisen osio hiukan ongelmallinen, koska se vaatii kyllä
kyllä muun muassa lääkehoidon vaikeuden arvioimista. Ja jos tämän tekee sosiaalityöntekijä tai joku jolla ei ole terveydenhuoltoalan koulutusta, niin se on hyvinkin vaikea. Ja me jouduttiin nyt menemään siihen, että meillä tekee lääkärit tätä vastaanotolla tuolla toimintakykykeskuksessa. Mutta aloitusvaiheessa tässä niin me tehdään segmentointia nyt sitten tämmöisellä protokollalla, että on työllinen ja työtön, ja sitten me otettiin tuo itsearvioitu työkykypistemäärä siihen. Ja tietysti meitä kiinnostaa kovasti myös se, että miten nämä nyt sitten että seurataan, että kun ne asiakkaat, joille on tehty molemmat, että saadaanko me tässä nyt jotain hienompaa. Me ollaan aika alussa nyt tämän kanssa vielä. Tässä on visio jotenkin nyt hahmottunut jo tässä, eli toimintakykykeskus alkoi 1.8. että ei tässä ihan hirveästi ole vielä ehditty. Viime keväänähän alkoi koko hanke, mutta jotain tämmöistä näkymää meillä on tullut siitä, että miten tämä työkyvyn tuki Pirkanmaalla voisi olla. Että meillä olisi tämmöisiä avainhenkilöitä, jotka olisivat esimerkiksi työkykykoordinaattoreita, Kelan työkykyneuvoja. Erilaisia, näitä on vähän joka organisaatio on kehittänyt tämmöisiä huippuosaajia, jotka hallitsisivat nämä kaikki keinot. He tuntisivat tämän verkoston ja voisivat koota sitten sitä palvelukokonaisuutta. Ja tarvittaessa sitten hakee apua ja tukea myöskin tuolta toimintakykykeskuksesta, jossa on muun muassa lääkäriresurssia. Ja tuolla meidän tyyppi on myöskin tekemässä tämmöistä työkykykeskusta omaansa, ja se voisi olla mahdollisesti tämmöinen toinen kokoava ja ehkä konsultoiva ja tätä verkostoa palveleva keskus. Toimintakykykeskus lähtökohtaisesti on siis tosiaan lähetteetön, palvelee puhelimitse, sinne voi asiakkaat soittaa. Ohjantaa tehdään eri tahoilta, me ollaan hyvin paljon infottu ammattilaisia, ollaan hiukan päästy myös näkymään mediassa ja senkin perusteella on saatu sinne asiakasyhteydenottoja. Joidenkin henkilöiden asiat järjestyy ihan sillä puhelinneuvonnalla, sitten saattaa olla, että tarvitaan vastaanottoja useampiakin, mahdollisesti jopa lausuntoja, että siinä tuli mieleen toi just, että paljonko sitten tarvitaan, että niitä, jotka tarvitsee enemmän, niin ne kyllä sitten saa nyt tässä enemmän ja joku saa sitten vähemmän, kun ei tarvi sitä, että ei tehdä millään tietyllä sapluunalla, että kaikki pääsisi näkemään sen baseball-ottelun, kuten tuossa äsken. Tätä toimintamallia me kehitetään, anteeksi muuten toi virhe, se jäi tuonne edelleenkin, että osatyökykyisen tunnistaminen pitäisi olla tuo keskellä. Toimintamallia me kehitetään nyt siis tosiaan, että meillä on tämä kliininen toiminta, toimintakykykeskus, joka on siellä Taussin kampuksella. Ja siinä tosiaan on 5 henkilön työryhmä ja sitten meillä on verkostotyöskentelyä muun muassa työpajoilla. Ja näihin kaikkiin meidän tavoitteisiin me yritetään niin kuin kummastakin saada apuja. Eli esimerkiksi tämä toimintakykykeskus kehittää näitä segmentointityövälineitä ja sitten me saadaan työpajasta siihen sitten taas niin kuin vähän apua ja mielipiteitä. Me voidaan peilata sitä muiden näkemykseen. Ja sama prosessi menee käytännössä tuolla Etelä-Pohjanmaalla. Meidän toimintakykykeskuksen ihan ensimmäinen kaavi oli tämä, eikä sitä toista ole vielä kukaan piirtänyt, että tämmöisellä mennään. Meillä on ajatus, että siellä kentällä on henkilöitä, ammattilaisia, palveluita, joissa osatyökykyisyys tunnistetaan. Se voi olla vaikka erikoissairaanhoidon ortopedi, ja sieltä jo on ensimmäiset tulleetkin, meidän ortopedit on hereillä. Se voi olla työterveyshuolto, jos on paljon esimerkiksi asiointia erikoissairaanhoidossa ja tuntuu vaikealta saada sitä kokonaisnäkemystä. Me voidaan toimia siellä niin kuin monella tavalla. Matala kynnys, ei lähetettä, saatekirjeitä saa laittaa, tätä käytäntöä haetaan. Toimintakykykeskuksessa meillä on 2 ensilinjan työntekijää. No semmoista työntekijää ei tietysti missään kouluteta. Siellä on 1 sosiaalityöntekijä, 1 kuntoutusohjaaja, mutta kun ei silloin alkujaan tiedetty, että keitä nyt oikein tähän sitten saadaan ja halutaan, niin oli tämmöinen nimitys. Se on itse asiassa kyllä toiminut aika hyvin tuokin nimitys. 2 työterveyslääkäriä ja 1,5 psykologi. Ja psykologipanosta on ajateltu, että tämmöiseen mini-interventiotyyppiseen
työelämään suuntaavaan työskentelyyn ehkä hänen työpanoksensa enimmäkseen menisi. Ja toimintakykykeskus tekisi tätä segmentointia ja me yritetään tosiaan niitä palvelupolkuja hahmottaa tai palvelukokonaisuuksia, kumpaa nimeä halutaan käyttää. Siinä olisi hoitoa ja kuntoutusta, sitä reittiä työelämään, työelämäpalveluja, mahdollisesti työterveyshuollon kanssa yhteistyötä. Käytetään työterveyslaitoksen kehittämää kykyviisaria, jolla me toivotaan, että me saataisiin sieltä niitä tukea vaativia asioita tämän asiakkaan asiasta nostettua elämästä esiin. Näyttäisi toimivan myös kohtuullisen hyvin. Ja työkykykoordinaattorikoulutus tukee meillä muun muassa nämä kaksi työntekijää, ensilinjan työntekijää on sen käynyt tai käymässä. Joo, no sitten jos mennään tähän yhteiset keskeiset periaatteet TOIKE-hankkeessa ja mielisuunnitelmassa, niin kyllä sieltä nousi aika paljon. Mun täytyy ihan myöntää, että mä en ollut koko mielisuunnitelmasta varmaan kauhean hyvin perillä ollenkaan ennen kuin sain tämän kutsun. Muistan kyllä, että olen jossain törmännyt, mutta nyt sitten perehdyin siihen vähän enemmän. Ja hyvin tämmöisiä universaalejahan nämä on nämä meidän periaatteet, miten tätä terveydenhuoltoa pitäisi kehittää. Ja nykyisinhän siellä on aina se integraatio ja sitten on se koordinaattori on se toinen, joka pitäisi olla eri nimikkeillä, care manageri tai case manageri ja milloin mikäkin. Että nämä, mutta sitten tällä tasolla, niin kyllä tämä asiakkaan aseman vahvistaminen ja palvelujen kehittämisen asiakaslähtöisyys on oikeastaan tänä päivänä ei paljon mitään voi oikeastaan tehdä ilman tätä näkökulmaa. Yhdenvertaisuuden asia on molemmissa keskeinen. Ehkä täällä työkyvyn puolella tulee erityisesti sitä työttömien aseman kautta hyvin vahvasti esiin, koska meillä on tosiaan tämä työterveyshuoltosysteemi Suomessa tämmöinen oma tietynlainen ohituskaista, jolle on omat perusteensa, enkä sitä lähde kritisoimaan sen enempää. Varhainen tunnistaminen ja ennaltaehkäisy, työkyvyn tuki, palvelujen koordinaatio, nämä nousee. Mä otin tuohon joitakin tosiaan, että tuo työelämästatus, kun ei ole meillä kriteerinä, ja sitten tuo palvelujen profilointi asiakkaan kykyjen mukaan on ainakin molemmat tämmöisiä vahvoja asioita, samoin matala kynnys, ja tuolla mielisuunnitelmassa nousi sitten taas esimerkiksi kuntoutumista tukevat ja työhön pääsyä tukevat toimenpiteet otetaan käyttöön, että kyllä me tässä samalla agendalla ollaan vahvasti. Ja sitten nämä on näitä otsikoita, mitä mä siinä mielisuunnitelmassa katsoin. Mielenterveyttä ja päihteettömyyttä edistävä ja ongelmia ehkäisevä työ. Ja tämä on meillä herättänyt aika paljon keskustelua, se, että miten tähän koordinoidaan sitten tämä mielenterveys- ja päihdepalvelut. Meillä on kuntoutuksen puolella vähän semmoista vanhaa painolastia siellä, johtuen siitä, että usein kun me lähestytään psykiatriaa nimikkeellä, psyykkisen työkyvyn arvio, psykiatrinen työkykyarvio tai jotain muuta, niin se tuntuu herättävän aina ihan lähtökohtaisesti siellä toisessa päässä jonkinlaista ei niin positiivista, ei ainakaan imua, joskus jopa työntöä. Me on nyt oltu erittäin, sanoisin, hedelmällisissä keskusteluissa psykiatrian kanssa. Me löydetään tässä kyllä hyviä toimintatapoja varmaan ja et miten tähän linkitetään nyt sitten. Ja erityisesti kolmannen sektorin palvelut tietysti tulee, jos me ajatellaan, että tänne hakeudutaan. Asiakkaat hakeutuu itse, eli varmaan omatoimiasiakkaita on paljon. Tuosta vielä että se, mikä minulle tulee tästä mieleen, niin on se, että kun me on mietitty tätä työkyvyn menettämistä, että mitä siinä oikeasti niin kuin tapahtuu, niin useinhan se on niin, että se on niin kuin kivi putoo veteen. Ja se plops. Ja se on nyt vaikka se, että se käsi meni rikki. Ja se, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin se on ikään kuin vedessä tämmöiset renkaat. Mä en tiedä, onko tämä joku, meidän yksi työntekijä kertoi tätä, musta oli hirveän hyvä. Että sitten siitä lähtee, siinä lähtee tämmöinen hyvin samantyyppinen monella se elämisen kaskaadi siitä, että mitä se voi raadollisimmillaan olla, kun siinä putoaa usein se toimeentulo, sieltä voi lähteä perhe, se työpaikka saattaa mennä, harrastukset, ihmissuhteet, kun siellä on se yöuni heikko, usealla kipupotilailla, päihdeasia saattaa tulla, että se voi niin kuin sen kolmessa vuodessa se
hyvin työkykyinen, harrastava perheenisä saattaa niin kuin muuttaa muotoonsa kyllä aika järkyttävässä määrin. Ja me on ajatellut tämä kykyviisari, joka kuvaa, joka niin kuin, se on tämmöinen täytettävä digitaalinen, mutta myös paperillakin voidaan tehdä, niin missä me yritetään saada esiin niitä semmoisia uhkatekijöitä sieltä, niin mä ajattelin, että ehkä se on vähän sellainen, että me yritetään nähdä, että kuinka laajalle tämä nyt jo on tämä käsi niin kuin saanut, kuinka pitkälle siinä vedessä on lähtenyt menee tämä aalto. Ja se on se, mitä se meidän siellä keskellä askarteleva erikoissairaanhoito esimerkiksi ei näe. Että ne voi sen tosiaan sitä kättä leikata sen 4 kertaa 5 vuoteen ja ilman, että siellä on hirveästi käsitystä ollenkaan tästä, mitä siellä ympärillä tapahtuu. Joo. No sitten näistä tosiaan, että me on erityisesti kyllä tuossa meidän hankkeessa, vaikka meillä on se tuki- ja liikuntaelin asia siellä, niin kipu, masennus, unihäiriö, triadihan on tämmöinen, jos me ollaan aina niin kuin laajemman asian kanssa tekemisissä, tätä me ei voida sivuuttaa, ja monisairaat. Tähän me on PSHP:ssä muutenkin haettu toimintamalleja. Ja tosiaan somaattisen hoidon integroiminen mielenterveys- ja päihdetyöhön on siellä mieliohjelmassa. Ja kyllä jotenkin ajattelin, että tämä koko laaja näkemys varmaan on meidän yhteisellä agendalla. En näe mitään syytä oikeastaan, miksi tämä malli ei voisi toimia minkä tahansa sairausryhmän kohdalla. Se on toimintakykylähtöistä kuitenkin se meidän toiminta. Ei se sinänsä ole mihinkään kiinnittynyt mihinkään erikoissairaanhoidon rakenteisiin. Ja erityisesti, mitä mä itse ajattelen, niin kuin tämä pitkäaikaistyöttömäksi päätyminen, kun me nähdään, että miten vaikea se, kun sitä ei missään havaita, niin oikeastaan tämä koko, mitä enemmän saadaan sieltä palvelukentällä semmoisia ammattilaisia ja sitä ymmärrystä siihen, että tunnistetaan ja mahdollisesti päästä siihen päihde- ja mielenterveyspalveluihin kiinni. Ja yhtä lailla tämä voi myös tietysti olla sitten niin päin, että se päihde- ja mielenterveysasiakkaan, jos ajatellaan, että me saadaan toimintakykykeskus jatkoon, niin yhtä laillahan tässä niin kuin täytyy peilata myöskin sen somatiikkaan päin. Mutta ajattelisin, että sopisi ihan geneeriseksi malliksi ja se on ollut meidän lähtökohta. Kiitoksia. Kiitos Virpi Heikkinen, tämä oli hieno esitys taas kerran, ja vaikkakaan se malli tai yksikkö ei nyt toimi mielenterveyspäihdepotilaille, niin totesitkin, että se yhtä kyllä soveltuu, tämä idea, ideologia, hyvin toimintakykykeskus myös tälle meidän potilasryhmälle. Kysymyksiä tai kommentteja, ja Airi varmaan katsoo, onko tullut etäältä jotain viestejä. Ei. Ole hyvä. Odota mikki, niin kuulevat etäällä kuuntelevatkin. Risto Heikkinen Valvirasta. Tässä tulee kyllä mieleen, että sillä tavalla, että mä en tiedä, tuliko sulla mieleen, kun sä vertasit näitä eri mielihanketta ja teidän toikehanketta, että kun sulla on käsi rikki, niin se on hyvin konkreettinen. Se tunnistetaan helpommin, että se käsi on rikki. Ja se henkilö, jolla on käsi rikki, niin yleensä kuitenkin tietää, että tähän nyt pitää hakea apua. Mutta silloin, kun ihminen on rikki mieleltään, niin hänelle voi olla vaikeaa lähteä hakemaan sitä apua, koska se kuuluu siihen syndroomaan. Toisaalta sitten se tapa, millä tavalla hän esittää ongelma, jos hän pääsee sinne, niin voi olla se juuri niitä tilanteita, joissa ohjataan sitten seuraavalle luukulle. Eli sitä polun päätä on usein vaikea sen henkilön löytää, jolla on mielenterveysongelma. Ja tämä putoaminen tosiaan tapahtuu niin, että kukaan ei oikeastaan huomaa hyvin helposti. Ja meillähän tunnetusti on, voi sanoa, että erinomaisen vaikuttavia polkuja pitkäaikais
työttömyyteen mielenterveysongelmissa ja sitten eläköitymiseen. Ja tämä koskee, niin kuin, tämä lähtee jo ihan sitten nuorista, jotka eivät ole koskaan sitten välttämättä olleet työssä, eikä edes toisen asteen opiskeluissa. Mä oon niin kuin miettinyt, miten, mikä on se taho, siis se pitäisi niin kuin tavallaan, kun me nähtiin tänään niitä käyriä, jotka lähtee, puhuttiin nuorista 18-24-vuotiaat, niin jotainhan on tapahtunut ennen sitä, että ei se ole niin, että siinä, niin kuin, silloin on se, siinä on se ongelma, vaan se ongelma on ennen sitä 18 ikävuotta. Eli siinä vaiheessa, kun on jonkinlaiset niin kuin verkot vielä vesillä ja henkilö voi siihen tarttua. Eli kyllä se aika pitkälle menee tuonne koulu- ja opiskeluterveydenhuollon puolelle, jossa pitäisi jo niin kuin napata nämmöiset potentiaaliset syrjäytyjät kiinni. Toinen, mitä mä ajattelen, että siinä vaiheessa, kun ei ole sitä opiskelupaikkaa, ei ole työpaikkaa ja haetaan taloudellisia tukia, niin Kela on yksi paikka, jonka pitäisi napata nämä tämmöiselle kuntoutumispolulle. Ja mä en tiedä, tuliko sulla itsellä tämmöisiä niin kuin aha-elämyksiä, kun sä luit tätä mielihanketta, että millä tavalla nämä tämmöiset ryhmät saataisiin mukaan tähän yhteiskunnan kuntoutumispolulle sen sijaan, että heistä tulee eläkeläisiä. Joo, kyllä mä en osaa sanoa, että oliko aha-elämyksiä, mutta siis kyllä siis tämä ylipäänsä musta tämä ongelma on semmoinen, että me ollaan myöhässä silloin, jos siellä on se pitkäaikaistyöttömyys. Ja meillä on siellä hirveän vaikea päästä enää siihen, niin kuin siihen hoitoon kiinni, koska se tosiaan se polku on yleensä jo niin pitkä, että mitä varhemmin, niin sitä varmemmin varmaan siinä olisi se mahdollisuus. Mutta kyllä nämä on niin kuin todella vaikeita tilanteita mun mielestä siellä, siis siinä organisaatioissa, järjestelmässä jotenkin saada alkuun. Ja varsinkin jos me lähdetään vielä sitä työkykyarvio, että jos siinä lähdetään jotenkin siitä, että sillä perustellaan sitä etuutta, kun meillä on vielä tämä toimeentulo on sitten kytketty tähän sairastamiseen. Jos työkykyarvio tehdään siitä näkökulmasta, että haetaan etuutta, niin se tarkoittaa yleensä sitä diagnoosilähtöistä ja kylläkin hoidon arvioa, mutta ei välttämättä sitten niinkään sitä kuntoutustarpeen arvioa, jonka mä itse näen niin kuin työkyvyn arvio voidaan tehdä myös niin, että se on enemmän kuntoutusmahdollisuuksien ja kuntoutustarpeen arviota. Niin nämä johtaa herkästi nämä työkykyarviot sitten sellaiseen yksittäiseen käyntiin jossakin ja hoitosuositukseen johonkin. Mutta se ei tapahdu mitään sen jälkeen. Että sitten se mikä jotenkin aina tuntuu, että nykypäivänä, niin tämä, että kun mä en tiedä, onko tästä yhteiskunnasta tullut jotenkin niin kuin sillä tavalla niin sairas, että kun tuntuu, että kohta kaikki tarvii jonkinlaisen coachin, joka niin kuin ohjaisi palveluihin ja ohjaisi siellä arjessa olisi niin kuin mukana. Tällä systeemillä, mikä meillä on ainakin niin kuin se kokemus siitä, että kun se on se yksi käynti ja ohjaukset, niin ei se sen ihmisen tilannetta muuta kuin ehkä sitten sen hetken, että hän saa sen sairauspäivärahakauden taas. Ja se oli siinä. Että siinä mielessä kyllä, jos vielä palaan siihen aha-elämykseen, niin kyllä, että siis todella täällä meidän pitäisi tehdä jotain. Kiitos tästä pohdinnasta. Nyt otetaan Jaana ja sitten vielä lyhyesti sieltä toinen. Ole hyvä. Olisin kysynyt tällaista asiaa. Mä olen siis THL:stä ja ollut mukana miettimässä näitä indikaattoreita niin kuin mielenterveyspuolelle. Ja olen yrittänyt miettiä sitä nykyisessä tietotuotannossa, että mikä voisi olla hyvä tällaisen niin kuin työkykyä tukevan kuntoutuksen indikaattori, joka olisi olemassa jo tuotannossa jossain Kelalla tai THL:ssä tai jossain muualla. Oikeastaan ainut, mitä olen löytänyt, on tämä osasairauspäivärahan käyttö, jonka Kelastolta saa, että se voisi olla yksi sellainen toimiva malli, jota voisi katsoa, että kuinka paljon siinä on alueellisia eroja, mutta tuleeko sinulle mieleen muuta? Tiedätkö tätä tilastotuotantoa sillä tavalla? En ole kauheasti perehtynyt siihen,
siihen, että siis tarkoitat sitä, että nimenomaan alueellisten erojen. Niin, kyllä. Joo, kyllähän meillä varmaan on alueellisia eroja, siis ihan jo lähtien esimerkiksi mietitään niin kuin jonkun kuntatoiminnassa, mutta näyttäytyykö se, saako, en osaa kyllä tuohon vastata. Jäädään miettimään. Sieltä vielä viimeinen kommentti, ole hyvä. Tervo Päihdeasiamiesehyt ry:stä. Olisin kysynyt joko alustajalta tai THL tai STM-edustajalta nyt, että missä vaiheessa tai on tämä kuntoutuskomitean työskentely ja millä tavalla se nimoutuu nyt näihin, mitä täällä on puhuttu näistä sote-palveluista ja yleensä tästä kokonaiskuntoutusuudistuksesta niin yhteen? Puolestani voin sanoa, että mitään tarkkaa tietoa ei ole. Olen ollut siinä uskossa, että tämän syksyn aikana saamme jotakin. Siellähän on ollut tiedotushiljaisuus. He ovat valmistelleet asiaa rauhassa. Kyllä esimerkiksi meiltäkin Pirkanmaalta olemme päässeet sinne kyllä esittelemään asioita. Siitä kiitos sinne suuntaan, mutta valmiista emme ole saaneet mitään aikataulua. Onko THL? Joo, aikataulu kai on vuoden loppuun tällä ryhmällä aikaa, mutta tämä radiohiljaisuus on totta, että en ole myöskään kuullut mitään. Et pian kuuluu, jos tämä määräaika pitää kutinsa. Nyt alamme päättämään. Olemme siis mielenterveys- ja päihdesuunnitelman 2019-2015 seurantakokouksessa. Ja jotain käytännön asioita liittyen tähän kokouksen kulkuun. Me keräämme aineistot tästä kokouksesta SlideShareen ja sitten nämä on videoitu nämä esitykset, niitä päästään näkemään. Laitamme linkkiä teille päin, jotka olette olleet osallisina ja kaikille muillekin. Muutama työpäivä menee ennen kuin saadaan nämä valmistelut tehtyä, mutta odotelkaa rauhassa, tietoa tulee. Ottakaa jaossa olevia esitteitä sieltä aulan pöydiltä. Ja mieliseurantatyö jatkuu. Tämä kokous järjestettiin THL ja STM:n yhteistyönä, jotka ovat olleet vastuullisia ohjaamaan mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaa. Ja kuten Liisa-Maria Voipio-Pulkki jo vinkkasi, niin seurantaa jatketaan missä muodossa sitten palaamme asiaan mahdollisesti vuoden kuluttua tämän tyyppisessä kokoustamisessa tai jotain muuta, mutta työ jatkuu. Me jatkamme täällä THL:ssä myös seurantaa ja olemme tukenanne ja meihin päin voi olla yhteydessä. Meillä on täällä sellainen mielenterveys- ja päihdesuunnitelman tai päihdeasioiden työryhmä, mielityörukkainen nimeltään, joka kokoontuu säännöllisesti ja on ainakin tämän vuoden loppuun asti voimassa se määräys, mutta haemme varmastikin jatkoa sille. Ja Airi Partasen kanssa me ollaan siinä jäseniä. Täällä Mirja Ihannus on myös paikalla työryhmän jäsenistä, mutta ei muita. Esa poistuikin jo Nurlingensa. Eli laittakaa viestiä, että varmaankin mulle ja Airille voi ainakin näin meidät nimetä tähän koordinaattoreiksi, jotka otamme kentältä kaikki viestinne vastaan ja yritämme reagoida niihin myös ja tuoda täältä päin tietoa. Me kokoamme myös Innokylään tietoa kentän sote-vaiheesta, erityisesti mielenterveys- ja päihdepalvelujen kehittämisen osalta. Eli siellä onkin jo avattu paikka Innokylässä, missä on nyt koottua tietoa, mutta olemme kiinnostuneita erityisesti niistä ihmisistä, jotka mielenterveys- ja päihdealueella ovat vaikuttajia ja vastuuhenkilöitä sote-maakuntahallinnon kehittämisessä. Ja kokoamme myös aineistoa sieltä kentältä tänne Innokylän foorumille. Tuleeko jotain kysyttävää mieleen nyt kellekään? Ellei, niin pidetään yhteyttä ja hyvää syksyä ja voimia työssänne. Kokous on päättynyt.